Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip. Viimeksi Beybladeissa! Kyöjä on matkustaminen maasta, mutta hän löytää vastustajat vähemmän kuin haaste. Ei kunnes hän joutuu kosketuksiin Tobio kanssa Oiki ja hänen Beastorm Capricorn. Hän on löytänyt arvokkaan vastustajan. Tobio on A-Bladerin laskeminen, joka haluaa taistella. Etäisyydestä Tobio käynnistää pitkän laukaus Kyöjässä, mutta Kyöjä näkee sen tulevan. Nämä kaksi kilpailijaa tapaavat jälleen turnauksessa, jossa Kyöjä haastaa Tobio taisteluun. Tobio taistelut aggressiivisesti myrskyn kanssa Storm Capricorn. Kun Kyöjä näyttää seisoa takaisin, Tobio ylivarmuus osoittautuu laolla yhtä kumoaminen kuin Kyöjä on nyt tutkittu hänen liikkeet ja makasi ansahuoneen. Tobio on voitettu. Tsubasa lentää pimeään. Tämä taisteluverkko-haasteottelu on tulossa jännittävään loppuun. Bladers, jotka ovat voittaneet toistaiseksi, antaa palaa, kaikki kerralla, antaa palaa. Joten kuka on tämän voittaja? Kaikkien lopullinen taistelu ja kävele pois voitolla ja 2000 pisteellä. Se olen minä. Lähetä heille kaikki lentävät orso. Hän on vahva, miten hän menee se. Tarkista se, ja erottua yleisö on Kumasuke Kumeid. Kukaan ei voi pysäyttää Rock Orso.